Terve. Kasvihuoneen katsaus tässä. Näin ikään. Kurkutti kiertelee täällä ja menovat tulla katsomaan. Ja tomaatit kypsyy hyvästi tuolla. Kurkkua, mutta näitä jättää sitä oikein hyvin. Isotkin tomaatit alkavat jo kypsyä. Mutta nuo pienemmät kirsikkatomaatit, niin ne kypsyy jo sangen hyvästi. Ja on kypsynyt jo tosi paljon, kun tuolta on kerätty koko terttu. Joku yksi kypsä tomaatti täällä. Tätä kirsikkatomaatti on jännä. Tuosta lähtee kypsiä kypsymässä. Ja pitkä terttu ja pieniä alakuja tuolla tertun latvassa. Ja sitten toisessa kohdassa niin kukkii vielä tuolla tertun päässä ja tyvellä kypsyvät tomaatit. Mitäs kummallista tuossa kurkun varressa on? Sepä katsotaan nyt. Tuolla. Jemmassa on kurkku. Lehtien alla piilossa. Kukkia. Miljoonakelloksi sanovat tätä. Aika nätti kukko. Näin kasvaa isot ja pienet kurkut tässä. Pientä kurkkua on tuolla jossakin, jos näkyvät kuvassa. Ja tässä on tämä hurjan tehokas kasvaja, tämä amppelitomaatti. Ja nämä kypsyy kyllä. Nämä kypsyy hirmun nopeasti. Lähtee kellastumaan tuo tomaatti, niin se on muutama päivä jää kypsä. Täytyy katsoa vähän joka puolelta tätä. No niin. Tässäpä sitä kurkkua on. Pientä isoa kurkkua ja pientä kurkkua. Ja tomaattia näin. Kyllä noista on hirmu paljon joutunut lehti jämättämään ja karsimman noista tomaattiloista. Ja siellä on nuo isot kurkut. Nuo on tosi isot. Lähipäivinä pitää kerätä pois. Näin tehokkaasti pikkumökissä tämä tomaatin ja kurkun kasvatus onnistuu. Näihin kuviin. Kiitoksia katsojille ja moikka!